Morjesta vaan. Nyt on vähän ollut hiljaista videorintamalla, kun ei ole joutanut oikein siihen puuhun. Ollut vähän kaiken näköistä tekemistä töitten lisäksi tuossa. Eilenkin oli vielä yksi koulutus tuossa, mikä piti käydä. Tai mikä piti suorittaa, en varsinaisesti käynyt missä. No tässä on pikkusen askartelutilassa puuhaillut. Minä olen tässä kaikkea pientä edistystä tälle tehnyt, kun mulla on ollut visioita ja sitten kun tuo yksi lämmiti on tulossa ja muuta, niin vähän siihenkin liittyen sitten nyt innostuin tätä aloittelemaan. Ei ole vielä valaamista ja täällä on kaos, mutta se tietysti on normaalia kautta tavaralle. Pitäisi nyt keksiä osalle sitten vähän paikkoja vielä, niin homma on vielä vähän vaiheessa. Mutta ruvetaan myös vähän kahtelemaan, että onko minä jotta mukamassa saanut tätä tehtyä. Eli tämä saa nyt vähän uutta näköä. Eli minä nämä kaikki pultti ynnä muut tarvikelaatikot ymppäsin tähän ja siitä ymppäsin kaikki aikaisemmat ramut poikki. Tuolla on vielä kaiuttimet. Ne olisi ehkä tarkoitus pistää tuonne pöydän alle jonnekin kiinni vielä, kunhan minä kerkiä. Toinen oli niistä tuossa hyllyllä ja toinen on ollutkin tuolla nurkassa ja tuoli tuossa ylemmällä hyllyllä. Ja siinä oli paljon muutakin tavaraa. Esimerkiksi tämä, jollekin nyt ei vielä toistaiseksi ole löytynyt säilytyspaikka, niin se on tuossa rengaskoneen päällä odottelemassa. Mutta siirsin tosiaan kaikki pultit, mutterit tuolta pulttihyllystä, mikä mulla oli, niin poikkee. Ja ne on iso osa tuossa. Jäi jokunen laatikko yli ja niitä yhdisteli ja pistin osa jo vähän muuallekin, mutta ne nyt on siinä. On se ehkä vähän yhtenäisemmän näköinen nyt tuokin, kun siinä ei ole kaiken näköistä romua pyörimässä. Tuota pöytää pitää vielä tosiaan siivota, kunhan minä kerkiän. Muutenkin tavaralle katella paikkoja. Täällä on cruiseri, talavirenkaat. Ja joo, no sitten kun mennään tästä tän toiseen suuntaan. Tuolta puuttuu vielä koukku. Tuolla renkaat täytyy laitteelle. Se on mulla suunnitelma siihen, kunhan kerkkiin tekemään. Pulttihylly oikeastaan siirty yhden hyllyn kerran tähän tasapainotuskoneen taakse. Nuo hyllyt on tuolla, tuo keskihylly, niin ne on sitä pulttihyllystä otettu nuo. Ja tässä on ne ite jalat ja tuolla on tuollainen taastolevy, niin sinne pistin paneilman juttuja tuosta seinältä ja tuon vantteen leveysmittari. Sitten on alumiinivanne painettu ja tuo renkaan kiinni ja tuossa on rengaskonne, työkaluja ja muita. Sitten kun tässä on tämä pylväskone, niin nyt on poraan terät, pylväskoneosat, no isommat terät, kaikki on nyt tässä hyllyllä tässä vieressä. Ne ovat likempänä, eikä niitä tarvi ehtiä ja nyt on sitten nekin tuolta työpöydän nurkasta, tuolla nurkassa olivat, niin sieltä ovat poikessa. Tässä vähän lähempänä ja ihan käsillä sitten. Se nyt ei periaatteessa siellä ole ees ja se vähän tiukka on tuolla, mutta se mahtuu olemaan siellä välissä kuitenkin. Tuolla on jalaka ja nuo, mutta ne nyt ei haittaa mitään. Ja sitten tämä nurkka. Eli prässi on siirtynyt nyt tuonne seinän varten. Siellähän oli se pulttihylly aiemmin tuolla prässin takana ja prässi oli täällä aika lailla täällä jossa. Ja tuolla näkyy nyt lämmittimelle teen paikan tuon. Tuossa on vielä painepesurkki, mutta se lähtee sitten kunhan syksy tulee, niin poikkeenkin vielä. Eli on tuommoista. Mä en tiedä mistä nuo kannakkeet oli mulle jäänyt, niin ne oli pitemmät tuonne, mutta minä lyhensin niitä. Siinäpähän tuo lämmite nyt on. Se on nyt vaan siinä paikalla. Ei ole pakoputkia eikä mitään muuta paikalla eikä akkua, mutta on pois tuosta eestä pyörimästä. Samoin tuo kuivausteline pitää varmaan siirtää jonnekin muualle tuosta. Mutta mä tosiaan väljisty paljon, se prässi oli varmaan jossain tässä.
Se teki tämä kulukuväylän tästä aika ahtaaksi. Nyt on vähän semmonen tilavamman olo, niin tämä ovi aukon kohtakin tästä. Siinä on prässiä, pylväskone, tasapainotuskone, rengaskone. Tämä läjää pitäisi tästä vielä hävittää tästä ovesta. En vaan vielä tiedä, että minnekä. Vai pitääkö kylmästi työntää tuonne toiseen varastoon ja kokonaan tästä pyörimästä. On aika rytöilän jännäköinen tuossa ovessa roikkuissa. No sitten täällä on renkaat, on vanhat kruiserirenkaat ja uudet renkaat. Ne pitäisi vielä kulatella poikke. Tai en ole vienyt varastoa vielä sillä, kun varastoakin pitäisi vähän järjestellä ennen kuin sinne mitään vie. Sitten kun tuo talvirengaskaas lähestyy, niin ei kehtaa minnekään hirveän syvälle niitä työntää. Ja ne nyt on toistaiseksi ollut tässä. Tämä on tosiaan, mitä minä olen miettinyt jonkun aikaa, että minnekä minä ne lokerikot ja nuo laitan. Niin siitä minä niille paikan tein. Siihen aika paljon soppi. Sinne pitää vielä nimikyltit ja nuo tehdä, mutta... Sillä on se kallasta tavaraa osassa ja sitten on ihan mutterit ja rikaat ja pultit ja nämä on täällä. Pysyvät järjestyksessä. No kaikki tämän jahot tulee vielä tuon välistä, mutta ne pitää pujottaa tuota työkaluseinän välistä tuon päivän alle ja tuonne sitten. Semmosta tuota... Pientä ei tapahtunut, ei tässä ole oikein joutanut, on tosiaan ollut vähän kaikkea systeemiä tuossa tekemistä muuta, niin ei ole selvinnyt oikeastaan mitään tekemään, saatikka sitten vielä jotain kuvaamankin. Tätäkin on tehnyt ihan välillä saunaa vähän lämmitellessä ja välillä ohi mennessä jotta siirrellyt ja kulaitellut ja pyöritellyt ja hyöritellyt, yrittänyt saada tavaroita johonkin järjelliseen järjestykseen niille, jotta paikkaa ehtiä. Kun minä olen sitten tykännyt, että jos tavaralle olisi joku paikka, niin ne löytyisi paikalleen paljon helpommin ja ne löytyisi sitten, kun niitä tarvitsee. Tässä vaan kylmästi heittää tuota kaikennäköistä roinnaa menemään ja sijoittaa vähän lisää säilytykseen ja kaikkeen muuhun, niin se helpottaisi paljon. No tämmöistä askartelutila pyörittelyä minä olen tässä harrastanut. Mitä olet mieltä? Mentiinkö hommissa eteenpäin vai otettiinko takapakkiin? Omasta mielestä ehkä mentiin eteenpäin, nyt sopii tuon lämmitin tuonne ja muuta. Ja tämä seutu on nyt ehkä semmonen siistimmi, toki onhan tämä nyt räjähtänyt jo täällä ylimääräistä tavaraa ja kaikkea, mutta niinku levo oli semmonen näköinen. Varmaan ehkä tuolta tuo soitinsysteemi pitäisi ostaa erinäköinen ja no ruuville ja noille keksiä joku parempi paikka. Ja jotta vähän siistimpää tavaraa tuohon hyllyyn, niin se varmaan olisi vielä siistimpi, mutta... Pikkuhiljaa yritetään tässä touhuilla. Eipä mitään, tämmöstä sunnuntai-puuhaa täällä. Tänään minä olen tässä jonkun verran puuhaillut tälle aamua tai päivää. Nyt ollaan jo iltapäivällä menossa. Mut ihan mukava pitkästä aikaa, kun vähän selviytyi ottaan tumman tähän. Niin ruppaa tässä omat hommat vähän edistymään ja saapi tuota... käytettävyyttä ja selkeyttä ja siisteyttä, niin se olisi aina vaan parempi. Kunhan minä joskus saan tämän sotkun siivottua tätä todellisuudessa. Tämmöistä hommaa täällä. Kiitoksia kun kahtelit videon ja palataan tuossa taas aiheeseen. Morjens!